Minä olen Keijo. Ja minä Seppo. Ja tämä on... Su. Missäköhän se tori on? Hei, tuoltahan kuuluu huutoja. Mennään sinne katsomaan. Hyvä idea. Siellä taitaa olla tori. Mennään! Woo! Nyt me ollaan täällä torilla, mutta missä ihmeessä se taikakirja on? En tiedä. Pitäisi varmaan etsiä. Hei, tuolla koijulla myydään se taikakirja. Anteeksi, mutta paljonko tuo kirja maksaa? Oletteko kiinnostuneet siitä? Kyllä! Sitten 25 miljoonaa. 25 miljoonaa? Ei meillä ole varaa siihen. Ei tietenkään. Kuka sinä olet? Etten sinä saa selville. Ehkä minä voin auttaa. Bala boom, bala boom, boom! Wow, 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 wow. Nyt meillä on se kirja, mutta mitä me teemme sillä?